varsinaisesti horrosta, vaan ne on ihan tuota, periaatteessa, jos nyt yhtäkkiä lämpiäisi yli 10 asteeseen, niin ne lentelisi ihan. Eli ainut syy, että ne ei sieltä pesästä tule ulos, on se, että täällä ulkona on niin kylmä. Joo. Eikä täällä ole muutakaan syytä olla, kun ei ole kukkia. Sitä kun mennä aukomaan, nyt ei voi. Kyllä sen pesän voi aukasta, ja näin talvellakin sitä niin kun täytyy tiettyjä hoitotoimenpiteitä tehdä ainakin kerran talveen käydä ihan aukaisemassa ne pesät. Meillä on semmoinen tämä hoitomenetelmä ja tuota, niin, kyllä sen periaatteessa, mutta ei tietenkään turhaa pesän aukamista pitää aina välttää. Niin. Linnut ja hiiret on talvella se niin kuin, mistä on niin kuin selvästi haittaa. Ja hiirethän saattaa varsinkin heikomman pesän niin jopa tappaa sitten talven aikana, että ne syö niin väristä. Tässä nyt katsotaan vaikka tätä pesää. Niin täällä, joo, tässä on nyt siis ruokintalaatikko. Nämä on ruokittu. Tuota, Styroksista. Joo, se on. Eli meillä käytetään aika paljon tästä styroksikalustoa. Se on ihan kiitettävän kestävää, jos sitä kunnolla huolehtii. Ja tuota, siellä aika pieni porukka tässä pesässä näitä vehiläisiä, mutta siellä ne on tuollaisessa pallossa. Kuinka laajalla alueella meillä on tuota, tässä limit. No tässä niin kuin sanotaan, että tämä peltoaava, mikä on nuo metsän reunat on sitten. Se mehiläisen lentosene on se tehokas, on se pari kilometriä. Miksi nämä on juuri tässä? No nämä on juuri tässä siksi, että tämä viljelijä on pyytänyt aikanaan rypsin pörytykseen, mutta sitten yhdessä todettiin, että tämä on sen verran hyvä paikka, että nämä sai sitten jää tähän ihan vakituista. Eli tältä viljelijältä ei tästä nyt sitten pyydetä mitään maksua tästä palvelusta, kun tämä on tämmöinen, välillä tässä on rypsiä ja välillä ei. Paikkana näppärä, että tähän pääsee kesällä autolla perille asti. Lasketaanko niitä yksilömääriä ikään näissä pesissä? No ei. Ei sitten niinku tarhaajan kannalta sen suurempaa hyötyä. Että ne on aikanaan laskettu, että se nyt suunnilleen tietää, että montako 10 000 siinä mihinkin aikaan vuodesta on. Ja pystyy niinku arvioimaan tuon porukan koosta. Joo. Koosta, että tuota. Onko niissä jokaisessa siis yksi kuningatar? Joo. Miten niitä kuningattaria saadaan lisää? No nehän kasvattaa niitä itse, jos se puuttuu sieltä pesästä. Ja sitä niin kuin menetelmää käyttää, niitä voidaan kasvattaa sitten isojakin määriä, että niitä voidaan myyä sitten tarvittaessa vaikka muille tai jos jaetaan pesään. Joo. Niin, mitä se niin kuin tarkoittaa? No se emon eli kuningattaren kasvatus siis on tietenkin siis totta kai ne luonnollisesti sen tekee siellä pesässä, eli ruokinnalla. Ne kasvattaa yhdestä toukasta sitten muita. Päättääkö ne sen etukäteen? Joo, koska se pitää aika varhaisessa vaiheessa päättää. Ja onko se päättäminen nyt sitten oikea sana, mutta täällä on vähän. Oi, siellä tipahtaa nopeeta. Ei vaan kuolee. Tää on pelkää merille. Joo, no on syytäkin. Tää on siis paljon ärhäkä, siis tää on ihan voi sanoa ärhäkäksi tätä, että näitä on sitten jossain kauluksessa varmasti vielä, kun mennään sisällekin, niin sitten rupia pistää. Niin. Sulla oli ihan tarkoituksena joskus niin kuin ihan siis bisnesmielessä tarjota tämä pölytyspalvelu. Joo. Mistä se lähti ja miten se on edennyt? Siis tuo pölytyspalvelu on tuota, siis meillä on tullut kontakteja, siis viljelijät osa tuota, niin kuin,
No meillä oli nyt viime kesänä mansikanviljelijöitä, pariikin isompaa mansikanviljelijää. Ja tuota, toinen tapaus oli niin, että tämä viljelijä suunnitteli itse alkavansa niin kuin tuottamaan pölytystä omille mansikkamailleen, mutta sitten totesi, että se on ehkä järkevämpää ulkoistaa, että tässä on kuitenkin niin paljon niin kuin vaatii semmoista ammattitaitoa ja aikaa. Niin. Ja sitten tuota, kun tätä alettiin tätä pölytyspalvelua sitten tarjoamaan, niin sitten tuli muitakin asiakkaita. Joo. Että meillä on ollut niin kuin jo muutaman vuoden ajan pienessä mittakaavassa ja nyt sitten viime kesänä oli, että meillä oli suunnilleen puolet vesistä oli niin kuin maksullisessa pölytyspalvelussa. Joo. Se pesalaatikko voi olla, nyt kun ei vielä pakkasia ole, niin ei näky, tuossakin näkyy, että siellä oli nurkissa oli kosteutta. Joo. Siellä oli vesitippoja. Ja ne jäätyy sitten, että se on nurkat on ihan kuurassa, joo, kuurassa, mutta tuota keskellä on tosiaan, että pakkasella siitä höyry nousee, kun se aukaisee. Entä jos laittaa vaikka joku styrokset tänne niin kuin vielä lisäjäristeeksi, no, onko semmoista käytetty, no, jos on, mutta joo, mutta siitä niin kuin se käytännön hyöty sitten, että onko siitä. Niin. Miten se happitilanne siis? No, sanotaan, että mitä vähempi happea, niin melkein sen parempi. Eli ne menee semmoiseen niin kuin hiilidioksidihorrokseen tavallaan, että kun siellä hiilidioksidipitoisuus kasvaa, niin energiankulutus vähenee. Joo. Ja ne niin kuin kuluttaa vähemmän sitä sokeria ja se riittää varmaan sitten kevääseen asti. Ja siinä on muitakin mekanismeja, jotka siinä niin kuin vaikuttaa. Vaikuttaa, eli talvella ne tarvii hyvin vähän sitä sen verran, että se lämpötila niin saadaan pidettyä. Niin, selvä. Lähdetkö jatkaan tänne sisään? Mennään vaan. Miten se